muistakaahan tulla illalla taas 10 aikaan linjoille. Päräytetään laivit tulille ja toivotaan huge winsejä. Laavantakin testipenkissä Dennis Pepperoni. Tilatkaa kanavani, pääsette chattailemaan live-lähetyksissä. Muistakaa tilata siis kanava, painakaa sitä kellonkuvaa notification-juttua myöskin. Saatte ilmoituksen aina, kun tulee uusi video tai pärähtää livet tulille. Melkein joka ilta livet alkavat 10:00. Siis silloin kun ne alkaa, niin se on 10 aikaan illalla. Elikkä be there almost every evening. Ja sitten itse testin pariin. Joo, minäpä leikkasin valmiiksi testipalan, pastitelan. Dennis Pepperoni. Ei kun makustelemaan. Minkälaista on tällainen kiekko? Näissä on hyvä, että nämä ei ole liian paksuja. Joskus jotakin näitä Denniksen kiekkoja maistellutkin, varmaan tämänkin olen, mutta ei kai se nyt niin vaarallista ole. Niin nämä on tämmöisiä ohuja. Todella ohuita. Kyllä mä nyt sanoisin, että melko mukava pepperonin maku on. Juustoakin on aika lipsakkaasti. Eikös tuo nyt juustoa varmaankin ole? No, jotakin. Jotakin. Hintaa taisi olla... Oliko 3,90. No, siinä se taisi olla 4-5 euron väliin. Joskus näitä on 3 kappaletta 10:llä myynnissä. Kyllä mä uskoisin, että tämän kun minä kietasen kituusiin, niin taas muutaman hetkisen jaksaa eteenpäin. Ei tämä nyt ihan mahdottoman super hyper hyvääkään ole, mutta toisaalta ei myöskään tarvitse lähteä vessan puolelle yökkäilemään. Jotenka kultainen keskitie, pistetään 2,5/5. Se on hyvä. Illalla 10 aikaan mennään taas. Toivottavasti korkealle ja kovaa. 6000 euron kotiutus tulee tänä iltana. 600 euroa tuli toissa iltana tai yönä. Tänä iltana otetaan 6 000. Näin on. 10 aikaan illalla. Tervetuloa kaikille. Brrrr, jentees.